Ja pommien rakentelua jatkuu taas. Täällä synkässä huoneessa. Otatte tämmöisen pienen palan maalaariteippiä. Tää on tarkka kohta. Otatte nää Thunder Kingin langat. Laitte kiinni tää purkkiin ja sitten nää teipit. Mut mä en sitten takaa sitä, että nää syttyy. Kyllä nää vissiin syttyy. Sitten... Hei, mä keksin ratkaisun. Ota tätä vähän tästä pois. Sitten ne pitää niinku reunalle. Et jätät sellaisen sillan vähän niinku siihen niitten päälle. Joo, voisi ottaa jotain kovaa materiaalia. Juustipurkin alakansi on hyvä. Koska mä keksin sitten, jos ihmettelee. Teette tästä. Taitatte tän. Näin. Niin teette kaaren, kuten Sampo sanoi. Ja kuvaajan nimi on sitten Sampo. Ja pommin tekijä on Otto. Näitä tulee siis aika monta näitä osia. Et yksi pommi niinku yksi osa. Paitsi tietenkin tää isoin. Nämä kaikki on sitten sellaisia, ei mitään isoja. Niin. Sori. Piippi. Jaotto. Tässä samalla mä kerron, että me tehdään niinku meidän harkoista videoita. Että me käydään niinku parkourissa. Moision koululla. Että jos asutte Mikkelissä, niin lauantaina 1–3, eli 2 tunnin harkat. Ja siellä saa tehdä ihan mitä haluu. Että siellä on kivaa. Ei ole maksullista. Ja ei tarvi maksaa siitä, voi vaan tulla sinne. Joo. Elikkä uskon, että seuraavana lauantaina tulee video meidän parkour-harkoissa. Saattaa, jos ne on. Niin. Ois pitänyt tulla viime lauantaina, mutta ei sitä ollutkaan. Niin, Oli joulu. Sitten rupes potuttamaan. Niin. Elikkä sinne parkour-harkoihin ehkä tulee yksi Iiro. Siis yhdessä videossa oleva. Sinipaitainen. Sinitakkinen. Sinitakkinen olen minä. Niin, mut siis ei tämä henkilö. Tuo ei ole Iiro sanottu. Mutta voi tulla käymään ja elikkä olemme tämän näköisiä. Rumia. Hyvin rumia poikia. Kovia perseitä. Näet? Ja sanoit. En. Pistetäänkö pausa? Nyt tulee siis tauko. Ja jatkuu. Kakkatasku. Juus niin. Kakkatasku. Onko se valmis? Se on siinä. Siinä on juisipommi. Joka tulee räjähtämään. Joo. Ja sitten seuraavassa jaksossa tulee seuraava pommi.